No, lähdettiin nyt aamulla sitten kuvaamaan Fiskarsia. Ruohotkin on leikattu, just leikattu. Etsimme arboreettumia ja näkötornia. Nyt saavutaan Fiskarsin kuuluisalle mahtavalle näkötornille. Se jyrkkä reuna tuolla olikin toi bunkkerin katto. Toi on varmaan Suomen matalin näkötorni. Siinä onkin paksu puu. Semmonen oli puulajipuisto. Vähän sekava, mutta mäki oli hieno. Jaha, tammessa roikkuu hyönteispyydyksiä. Tuolla ukkospilven pilari nousee, ihan silmissä pullistuu. No niin, lähdettiin tätä museotietä, Fiskarsin vanhan ajan tietä. Vauhti tuntuu tosi kovalta tässä, kun on niin laaja linssi. Täällähän museon tien päässä oli tämmönen mukava haaveilupenkki. Ja Jari se kääntyilee tuolla sillalla. Tuolla on semmonen säännöstelypato näköjään. Siinä on sitten Fiskarsin museo. Toi monopolitalo. Ja on se kahvilan myyjäkin työhön.
järvi vasemmalla ja O-tunneli. Siellä on Poominne laskettelukeskus. Ihan vähän niinku Serena.